Toivotaan, että mikrofoni toimisi. Jostain syystä aina välillä se on alkanut temppuilemaan. Niin kattokaa kuin makea keli täällä on. Siis aivan huippukeli. Niin miksi me ei lähettäisi vähän mopoilee? Oli meinaan tuossa MP-messuilla viikonloppuna ja saatatte kuulla, että äänikin on vielä vähän käheä. Niin olisi hauska nyt testata vähän, että miten mopo kulkee. Ja tiedättekö te semmonen kevyt aloitus nyt sitten tälle viikolle. Katsotaan, onko mulla virtalukkokin ihan jäässä. Mun virtalukko on oikeasti jäässä. Käydään katsoa, onko lukko sulaa. Hyvin lähti käyntiin. Kelkkailuun ei ole ihan tarpeeksi lunta, niin sitä nyt ei voida oikein harrastaa. Tämän videon nimi voisi olla KTM ja jäätynyt virtalukko. Tää on ihan parasta hommaa. Täällä on tosiaan ollut plussakeli ja mopo ollut tässä ulkosalla, niin katsotaan, josko se lämpiäisi sen verran. Noniin, nyt. Nythän se sinne meni. Älkää jättäkö kotaria taivasalla. Ja se kuulostaa siltä, että se ei lähde käyntiin, mutta tässä kun on se litium-ioni akku, niin se onko se, että sit kun se akku lämpiää, niin se jännite nousee tai jotenkin. Kertokaa kommenteissa, jos tiedätte. Mutta joku juttu siinä on sellainen, että se ei kylmänä ihan hirveän hyvät kuulosta. Noin, kattokaa. Nyt sekin pyörähti jo kerran toi moottori. Noniin, kuunnelkaa. Voi ei. Ei mulla ekaa kertaa ikinä kotarista loppu akku. Se on ollut tässä pihalla nyt niin kauan, että no eipä tehäkään sittenkään kotarista ajovideota. Mä ajattelin, että ei se nyt niin kauan, mutta on tää kieltämättä pari viikkoa ollut tässä varmaan pihalla ajamatta ja ilmassu akun tyhjäksi, eli ei varmaan muuta kuin hei kuulkaas pyöräpakun kyytiin ja äkkiä vaan sitten hallille lataan sitä akkua. Tarinan opetus, älä säilytä kotaria ulkosalla. Katsotaan mikä pakettiautossa on tilanne. Tuolta kylmäkäynnistysvipu. Sitten hehkutetaan hetki, niin että hehkun valo sammuu. No niin, sehän lähti nätisti käyntiin ja tuolta ei muuta kuin lämpöä kabiiniin vaan ja Kyllä on aika julmat olosuhteet täällä. Mulla on väliaikaisesti ollut tällainen pikkupakettiauto ajossa. Ihan jees vehje, mutta laiska. Haluaako joku ostaa T4 transporterin? Tällaiseen enduro-touhuuhan tää on tosi kätevä auto, kun saa lyhyt mekaanikkokin pyörän kyyti. Ai. Olipas aikamoinen ährääminen ja ei se on näin vieläkään kohillaan. No, ja muuttuikin tän video tarjotus aika paljon. KTM ei lähtenyt käyntiin. Ekaa kertaa ikinä kun näin käy. Nyt se pysyy siellä kun se nojaa seinään vasten. Niin ei karkaa. Ja mun kilpi, niin täytyy varmaan ensi kaudelle ostaa uusi. Juu. No mä heitän ajokamat pois niskasta, niin katsotaan mitä sitten keksitään. Ja tossa matkalla meni kaikki niinkin mukavasti, kun kuului vaan tömähys. Ei se siellä enää ihan pystyssä pysynytkään, mutta kyllä tää välillä vastustaa tää laji. Eli jostain syystä tässä pakus ei ole siis kunnon sidontalenkkejä, niin toi on laitettu sitä varten, että kun tällä autolla kuskattiin kaverin mopo tonne MP-messuille, niin mä ajattelin, että se olisi pysynyt tollain, mutta nyt kun se veto oli vähän niin kuin tonne eteenpäin ja alas, niin se olisi pitänyt saada tänne nurkkaan, että oltaisiin saatu tuppi seinää vasten, mutta no, se nyt on vähän siinä solmus, mutta otetaan pyörä sisälle ja katsotaan. Onpa se muuten ihan järkyttävän likainen. Morjesta pöytää. Siinähän se mun aika upea kotari on, mutta on se tähän kaverin 500 verrattuna vähän. Siis uskokaa tai jälkeen, laittakaa kommentti, jos muistatte. Onko sitten on 4 vuotta, kun nämä tuli, vai 3 vuotta sitten taisi olla, kun nämä 500 tuli meille. Ja kaverin kanssa silloin oli tosiaan sopimus, että jos hän ostaa 500, niin mäkin ostan. Jos mä ostan, niin hän ostaa. Ja yksi juttu myös oli, mitä silloin puhuttiin, että ikinä ei ajeta enduroa pyörillä, mutta nyt kun se useamman vuoden mulla on ollut, niin no, nyt siihen sääntöön on tehty sitten poikkeus. Ja tilasin tohon itse asiassa matalamman penkinkin, että se olisi vähän mukavampi ajella, niin katsellaan se sinne paikalleen. Ja jännitys tiivistyy, onko työkalut paikallaan. Missä on 8-millinen hylsy? No pitkä hylsy löytyy ainakin. Täällähän on kaikki yhteistyökumppanit. Bike Doctorit, Motojussin mäet ja sitten on Antsun Sinappi ja Kissanmaan autokoulu, Stella Polaris, TRS Graphics ja sitten on vielä KTM ja minä itsekin olen siellä vielä teipeissä. Eli mä mietin, että viittikö näillä ajaa enduroa, että kun näillä on käyty kuitenkin tuo
Pariisissa, mutta eihän nämä kotarikatteet oikeastaan edes ota itteensä tällaisesta ajamisesta. Eli penkki irti alkuun, niin saadaan penkkikin sitten vaihettua. Ja mikset sä nyt viitti tulla sieltä? Kyllä nyt tänään vastustaa. Noin, saatiin se sieltä irti ja katsotaan, josko tää penkki lähtisi nätisti. Mä en muista nyt, että onko tää mun penkki vai onko tää kaverin penkki alkujaan. Noin. Ai että tää on kyllä aika kohmeessa tää pyörä. Tuota löydetään akku. Näemme ehkä hieman saattaa olla hapettumaa tossa. En tiedä, mutta akku täytyy laittaa laturiin. Onks maapiuha vielä hyvä? On se varmaan. En oo ikinä ladannut tätä akkua, mutta toivotaan, että sen saisi nyt pelastettua. Ja siitä laitetaan C-tekki ja se on nyt prätkäasetuksella. Näyttää siltä, että lähti lataamaan, niin uskoisin, että saadaan vielä elvytettyä toi akku, koska siellä oli virtaa ja nyt sitten heti kun se virta oli vähissä, niin otettiin se sisälle. Mutta joo, akku ei koskaan ikinä milloinkaan saisi päästä ihan tyhjäksi. Mutta kun tää on litium-ioni-akku, niin en tiedä miten sen kanssa toimitaan. Kertokaa kommenteissa, että tehdäänkö tässä nyt jotain väärin, mutta kokeillaan, josko se tommosella C-tekin älylaturilla lähtisi siitä lataamaan. Täällä ollaan kuulkaas Buljun pakkauspöydän ääressä avaamassa tätä kotarin uutta penkkiä. Ja jos haluat tonne bulju.fi verkkokauppaan tarjouksen tai alennuskoodin, niin koodilla KTM, niin saatte -10% kaikista tuotteista alennusta, eli koodi KTM voimassa vain tämän videon katsojille. Älkää kertoko kavereille. Pidetään se tässä vaikka tämä viikko nyt voimassa. Ja ai että, meitä tosiaan ei juurikaan saa näitä niin kuin moottoripyörien osia ainakaan vielä. Et ehkä tulevaisuudessa, mutta ajattelin nyt vaan, kun satutaan tässä Buljun pakkauspöydällä olemaan, että tässähän olisi hyvä aine mainostaa. Eli vaikka meidän kauppa keskittyykin lähinnä mopoihin ja muuhun, niin pikkuhiljaa se homma lähtee kasvamaan. Ja täältä tosiaan nyt löydettiin -3 senttinen penkki. Eli käytännössä tää on tämmönen tosi matala ja ohkanen. Ja ideahan tässä on se, että kun mä oon lyhyt kuljettaja, niin mulla kipeytyy niin kuin keskivartalo ja nivuset tosi paljon tuossa ajohommassa. Ja uskoisin, että syy siinä on se, että kun on aika lyhyt kuljettaja ja yritän jaloilla hapuilla maasta tukea, niin täytyy vähän kurotella, koska maastossa maa on pehmeetä. Ja siitä johtuen niin en aina saa jalkaa maahan, niin nyt kun tää on 3 senttiä matalampi, niin mä luulen, että se on just se kriittinen mitta, että homma vähän helpottus. Plus tässä on vähän parempi grippi tässä penkissä, niin tämän kanssa on kivempi ajaa jotain spooria, kun nykyinen penkin päälle on tosi liukas, niin siinä ei venä pysyä millään paikallaan. Nyt pitäisi olla akku täynnä, ja toki pyörä on nyt lämpöisessä. Lähteekö se? Onko mulla vielä täällä tää kylmäkäynnistysasetus päällä vai ei? Noniin, nyt se lähti käyntiin, eli selkeästi sitä ei kannata säilyttää tossa pihalla. Ja tuolla on ollut näemmä aika paljon vettä tuo penkissä. Ainakin siltä se näyttäisi, että tuolta penkistä se vesi valuu. Ja tässä kun on tää uusi penkki, niin tämähän istuu tänne suoraan paikalleen. Miten se menee tuonne? Kattokaa kuinka paljon matalampi siitä tuli nyt tällä penkillä. Sen huomaa heti, että tää on todella paljon kovempi tää penkki tietenkin, kun on vähemmän pehmustetta, että tää ei ole mikään matkaajopenkki. Mutta mulla ei siltikään, no joo, tälleen varpailla mukava ja sitten jos oikein kunnolla nojaa, niin sit saa koko jalan, mutta molemmat jalat ei oikein yltä, no just. Mutta mä sanoisin, että tää 3 senttiä matalampi penkki, tää on todennäköisesti semmonen, että tää helpottaa huomattavasti siinä mun enduro-touhussa. Olin just lähössä, mutta kattokaas mitä postipate kiikutti mulle. Eli kun tilasin siihen vähän hilpet tohon kotariin. Täällä on siellä uudet gripit, molemmin puolin ja uusi kaasukapula. Just sopivasti kun se edelleen meni rikki. Ja täältä löytyykin sitten nämä kahvan suojat. Eli alkuperäiset on jonnekin lainattu, tai tiedän kenelle ne on lainattu, mutta ne jäi sille tielle sitten. Tää onkin itse asiassa ihan siisti setti, eli täällä tuli myös niinku kahvoihin nämä, mutta nehän mulla on alkuperäiset jo muutenkin. Eihän mä niitä tarvii, ja tossa on nämä pultit näille. Grippejä en nyt ala vaihtamaan, mutta itse asiassa näähän vois heittää tuohon kotarin paikalleen. No tehdään tää remontti nyt vielä tälle päivälle, eli tää täytyy napata vaan
nää kiinnikkeet pois, niin saadaan sitten ruuvattua kahvansuojat niihin paikalleen. Ja hommahan toimii niin, että tämä ruuvataan tänne takapuolelle. Se tulee tuohon noin. Ja mukana tuli uudet ruuvit. Niin ne kun ruuvaa kohilleen, niin kohto kahvasuojat. Ja jotta kaikki on asianmukaista, niin multa nämä puuttu täältä tommonen nippuside, millä tää tulee sitten vielä kiinni tonne. No nyt on sitten astetta komeempi enduropyssy saatu tänne mun talliin. Laitoin noin nippusiteet ihan kiinni, niin pysyy sit hyvin. Mä en ollut tässä varma, että pitäisikö se vetää vaan ton letkun ympäri, mutta vedin sen tossa tangon ympäri, niin tiiäksä, ei sitten pääse, jos toi löystyy, niin ei hakkaa toisette jarrua vasten. Eli tuli aika hyvän näköiset ja tuolta puuttuu muut sellainen jousi, niin tää harmillisesti karkaa tämä, mutta kyllä mä uskoisin, että ne kuuluu olla justiinsa näin päin. Suojaa vähän kättäkin ja täällä on hyvin tilaa. Eli nämä on aika oleelliset tuollaiset puskarallissa. Eli sit kun tulee niitä risuja ja muita, niin ne osuis sit tohon eikä sitten kahvaa. Mulla oli joskus tällaiset, mutta mä olin maalannut ne spraymaalin mustaksi ja sitten mä lainasin jollekin kaverille niitä ja sen koommin niitä ei ole näkynyt. Tulipa aika törkeän näköinen tästä pyörästä, mutta eikö se enduro-hommissa ole ihan asiallista? Eli ei sitten, hei kuulkaas muuta, kun mun pitäisi kuljetuskalustoa tuossa vähän fiksailla ja sit päästään taas vetämään. Tänään ei ollutkaan aurinkoinen päivä niin kuin eilen oli, mutta eilen oli sen akun kanssa vähän ongelmia. Yläpeukkuvideolle kanavatilauksen kommentti alakertaan. Pitäisikö sitä lähteä höntsäilemään enduroa vai pitäisikö sitä alkaa pikkuhiljaa valmistautua jo tuohon tulevaan ajokauteen meinaa? Kyllä se kesä aika nopeasti tulee, ottaen huomioon, että talvi on aika huono. No ei vaan, voi olla, että tulee hirveät takatalvet vielä. Toivottavasti ainakin näin, niin päästäisiin kelkkailemaan. Se on moro.